Mikko Sumanto Imatralta, ammattilaisvapaattelija. Joo, eli tosiaan täällä Tampereella tekee viimeistelytreeni Nurmisen Jarno kanssa. Ja Jarno on nyt kootsanut tässä muutama edellisen vuoden. Ja 4 päivää päästä Botnia Punishmentissä niin matsi espanjalaista kaveri vastaan. Ja tosiaan nyt niin viimeiset treenit tehty tässä maanantai-tiistaina ja loppuviikko sitten lepoa. Vastustaja tulee Espanjasta semmoinen monipuolinen kaveri, rekordi, 5 voittoa, 1 tappio. Tasavahva kaveri ja tulee varmasti tiukka matsi, mutta eiköhän siihen lääkkeet löydy, että espanjalainen poika kaatuu. Joo, tosiaan valmistautuminen on mennyt oikein hyvin. Et toki tässä on aika paljon ollut matseja nyt, parit lukkopainikilpailut ja pari viikkoa sitten oli vapaaottelumatsi, että jonkun verran ollut kisoja, mutta kunto pitäisi olla hyvä ja ei mitään isompia ongelmia, ei mitään loukkaantumisia ja muuta. Että hyvillä fiiliksillä lähdetään matsaamaan. Eli tämän matsin jälkeen niin pian pikkusen tauvo tuossa noin ja sitten marraskuussa Helsingin hallissa niin Suutoilta, siellä on seuraava matsi. Tämän jälkeen on sovittu ja vastustaa sitä jo vielä sinne tietoa. Eli pikkuinen lomakautta tauko, sitten peruskuntojakso ja sitten valmistaudutaan taas otteluun.